Hei, tänään jatketaan meidän lonkan aktivaatioita. Meillä on vähän pakaraa ja takareittä ja pikkasen lonkan kookistajaa ja tietty vatsaa töissä. Aina kun treenataan lonkkaa, niin se keskivartalo on siellä mukana. Hei, tähän sä tarvit tämmöisen kuminauhan, jonka sä saat polvien ympärille. Tämmöiset leveät on ihania, mutta jos sulla on joku Etolan kumppari, niin se on ihan ok. Ja sitten tyynyn. Ja nyt me aloitetaan sillä, me käydään selin makuulle, tyyny pois. Sillä tavalla, että sä saat sen sitten seuraavaa harjoitusta varten siihen mukaan. Ja nyt kun sä asetut selinmakuulle, niin pidä huoli siitä, että sulla on jalat ihan lähellä toisiaan, kantapäät olisi yhdessä. Lantiossa olisi tämmöinen niin kuin keskiasento, eli sä huomaat, että sulla on alaselässä semmoinen pieni kaari, mikä sinne kuuluu, että selkä ei ole ihan notkolla, mutta ei se ole painautunut aina kokonaan sinne lattiaa vasten, vaan se on niin sanotusti neutraali alueella. Tuo kädet sinne vartalon viereen, huokaise pää ihan rennoksi ja lapaluut kohti alustaa. Ja nyt sä tunnet sen kuminauhan siellä polvien ympärillä. Nyt lähde pikkasen avaamaan polvia niin, että se kuminauha kiristyy, että sä huomaat, että sun lonkan lihakset, pakaralihakset vähän tekee sitä työtä. Paina kantapäitä niin voimakkaasti vasten lattiaa, että nyt sulla vähän eri osa pakarasta aktivoituu. Ja sulla huomaat, että automaattisesti sun lantio lähtee leijailemaan ilmaa. Eli sä koko ajan avaat ja työnnät jalkoja vasten lattiaa. Ja sitten palauta ja päästä rennoksi. Ja sitten uudestaan. Avaa kumpparia, paina kantapäitä kohti lattiaa ja lähde työntämään sieltä ylöspäin. Ja nyt kun sä teet tätä, niin nyt olisi tosi tärkeää, että tämä liike ei aiheuta sulle sitä, että sun selkä notkistuu. Eli nyt jos sun selkä notkistuu, niin sit sä ehkä huomaat, että siellä ne lurpottaa ne pakarat. Me ei haluta nyt lurpottavia pakaroita, vaan aavistuksen verran, kun sä työnnät lantio ylöspäin, niin mieti, että sä vähän jännität vatsalihaksia niin, että selkä ei pääse kaarelle. Ja jos sulla on ihan hillittömän tiukat lonkan koukistajat, niin se voi automaattisesti estää sitä liikettä. Et se voi olla, että se vetää väkisinkin sitä sun selkää notkolle. Niin sit kantsuu eka vähän avata niitä lonkan koukistajia. Mutta hei, tehdään vielä pari kertaa tää. Eli työnnä lantio ylös, peppu puikeeksi. Katsot, että sulla on vähän täältä vatsalihakset töissä. Ja toki hartiaseutuahan et siis hirveästi tähän tarvii. Että sä voit pitää hartiat ihan rentona. Kädet vois olla aktiivisesti vasten alusta. Ja sitten kun sä oot tehnyt tän nyt seuraavan kerran, piu piu, niin sieltä lasket alas. Nyt pitäisi olla jo jonkinmoinen tuntemus siellä takalistossa. Sitten ota sun tyyny. Nyt sä voisit laittaa se tyynyn kaksinkerroin niin, että sulla on ihan tämmönen kunnon tyyny siellä. Aika mukava asento. Nyt paina aavistuksen enemmän sun alaselkää kohti lattiaa ja nosta hallitusti yksitellen sun jalat syliin niin, että sun vatsalihakset kytkeytyy töihin. Nyt sun alaselkä ei ole jälleen kiinni lattiassa, mutta sillä on semmoinen tunne, että sun vatsalihakset estää sen, ettei se pääse kaareutumaan. Ja nyt me lähdetään hakemaan aktiiviset lonkat. Kuvittele, että sulla on molemmilla jaloilla oma raide ja ne seuraa niitä omia raiteita. Nyt lähdet työntämään sun vasenta jalkaa suoraksi niin, että kantapää edellä työnnät ja samanaikaisesti vedät sitä sun oikeaa polvea kohti mahaa. Nyt tämän liikkeen johdosta tämä muodostaa väännön sinne sun lantion alueelle. Pidät lantion täysin vakaana ja sisäänhengityksellä palauta. Eli uloshengityksellä työnnät ja sisäänhengityksellä palauta. Nyt sulla voi olla täällä just kaulanlihakset olisi ideaalissa tilassa täysin rennot. Ja nyt fokus siinä, että sun lantio on ihan ybervakaa. Ja sun lantio on vakaa, ja kun se suoran jalan pakara, vähän takareisikin sieltä aktivoituu, ja se koukkujalan lonkan koukistaja ja toki vatsalihaksisto koko ajan siellä mukana töissä ja hallitsee sitä liikettä. Uloshengityksellä teet tämän aktiivisen vaiheen. Sisäänpaluu, ulos aktiivinen vaihe ja sisäänpaluu. Ja vielä kun teet muutaman kerran, tarkista, ettei sun yhtään olkapäät lähde kurottamaan irti lattiasta, vaan annat sun olkapäiden takaosien ja lapaluiden sieltä vähän kuin tietoisesti painautua vasten lattiaa. Mahtavaa! Sitten kun sä oot tehnyt silleen, että mahassa tuntuu ja lonkissa tuntuu, niin jes. Ja tänhän sä voit toistaa halutessasi niin monta kertaa kuin huvittaa. Tee nyt ainakin 2 kertaa. Hei, ihana kun olit mukana. Toivotan sulle vahvoja pakaroita ja vahvoja lonkkia ylipäätänsä. Palataan. Hei hei!